miettii, että jos laittaisi tämmönen selkäsuoja päälle, kun paari. Aika tavallaan aika sen kuulin näköinen. Oho! Ainakin Stuntfreaks-tiimi täällä antaa uploadia, mutta miten meidän yleisö annetaanko uploadia? Oi, oi, oi! Elias 50 sekuntia jäljellä. Ja siinä. Komeata tekemistä. Ja kyllä, se tulee sieltä. Ei aivan nousu. Ei hätää, sulla on 30 sekuntia vielä aikaa. Nähdäänkö me uusi yritys? Vielä on aikaa. Vielä on aika 20 sekuntia. Kahdeksan sekuntia. 5, 4, Näin. 3, Kyllä, ja pistäis Eliakselle. Oi, siitä repsahti. Siinä on sitä kunnon show-meininkiä, hyvä Elias. Nyt on ihan pikku tauko. Tuomari